Kun katsoo koko projektia, niin kaikki keskiössä on loppupeleissä ollut musiikki ja luonto. Kun musiikkia saa tehdä luonnon keskellä, tuntuu, että on vapaa. Ja musiikkiin sisältyy kaikki alkukantaisimmat fiilikset, rytmin, harmonioiden ja ennen kaikkea liikkeen, eli tanssin voimasta. Mikä on siisteintä, on se, että sä voit tehdä kaukana kaikesta musiikkia. Hioa se rauhassa loppuun, ilman mitään kiirettä. Ja sen jälkeen tulla soittamaan se suoraan tanssilattialle. Tai sitten voi tulla joku ihan kokonainenkin biisin mittainen demo. Ope on sen verran kova hiomaan niitä biisejä, että oikeastaan silloin voisi laittaa pelkästään jotakin linnun laulua. Ja siitä tulisi jo klubisahdista musaa, että... Se varmaan auttaa hirveästi tätä projektia, että me voidaan käytännössä käydä päivällä tunturissa, ottaa koirat mukaan ja lähteä tunturin huipulle ja sitten illalla palata mökkiin tekemään musiikkia. Se on jotenkin ihan uskomaton maailma. Ei mulla ollut mitään hajoa, että se olisi mahdollista, niin kuin sitä alkoi vähän niin kuin elämään. Käytiin tuota ajelemassa tässä muutama päivä sitten, niin käytiin siellä Pallaksella. Siellähän on. Oli kans tosi siisti paikka, sanottu semmosen järven. Luonnossa ja se on niin jotenkin ihan oleellinen osa sitä omaa olemista. Ainakin mulla oli pitkään semmoinen ennakkokäsitys, millaista musiikkia tulee tehdä luonnon keskellä. Jotenkin kun huomasi, että ei kukaan vaadi eikä kukaan oleta, millaista sen musiikin pitäisi olla. Alkoi luonnostaan tekemään semmoista musiikkia, mitä oikeasti halusi ja miltä tuntui. Ja kuinka paljon luonto antaakaan niitä pieniä palasia, joista sä voit sitten rakennella sitä inspiraatiota ja sitä jotakin osaa siihen musiikkiin. Joka sitten saattaa olla, että se ei kuulu kenellekään muulle, mutta ainakin sä itse huomaat, että tässä on tuo pieni sample tuolta tai tää idea tuli just silloin, kun käytiin siellä tai joku pieni vihje vaan siitä, että luonto on aina läsnä. Party people of the party folks.
siis kaikkialla ollaan tehty musaa. Oulussa, Muoniossa, Syötteellä, Taivalkoskella, Kilpisjärvellä, Kolarissa, Helsingissä. Tuntuu, että kaikessa meidän musassa kaikuu siis nämä metsät ja tämä älytön avaruus. Kuunnellessa sitä kappaletta aika nopeaa tulee mieleen paikka, missä se musiikki on tehty. Tosi usein se on tehty pienessä mökissä tai jossakin paikassa. Mihin saa just läppäriä kaiuttimet. One man music camp here in Kilpisjärvi, Finland. Also, the mastermind is here as well. Välillä on tosi kiva käydä ihan hiihtämässäkin. Kuitenkin molemmat tykkää hiihtää, niin sehän on tosi rento. Täällähän on tosi hyvät puitteet. Meidän molempien hyvä ystävä Paanasen Topi halusi julkaista vinyylinä tätä meidän Garage Soundia ja biisiksi valikoitu Had to Go, jossa mukana myös pohjoista edustusta eli Alisa Raiken vokaalit. Tosi siistiä nähdä, että levyjä menee Amerikkaan myöten. Se tuntuu niin jännältä, että täällä tuntureiden ja vaarojen keskellä tehtyä musaa soi nyt taas uusissa paikoissa. There's no way that I could ever compare my life. No joo, kyllähän siellä on tämä ykkö. Uplifting sunshine dance music, but they're from Lapland, so it doesn't really add up. The name's Winter Games, the track's called Loving You, and they sent me the most amazing video last week.